mutta tästä aiheesta puheenvuoroja. Täällä on edelleen tämä mikrofoni kiertämässä. Martti Nissinen tuosta Torintakkoa teologisesta tiedekunnasta. Mulla olisi Anita Lehikoiselle yksi rahoitusmallia koskeva kysymys, nimenomaan siihen kansainväliseen osioon. Siinähän näkyy hirveän hyvin se, että jos joku tulee meille opiskelemaan tai töihin, mutta siinä ei oikein näy se, että me itse siis juostaan helmat hampaissa ympäri maailmaa. Ja ollaan usein tärkeissä rooleissa erilaisissa kansainvälisissä tiedeyhteisöissä. Ja nyt kun julkaisemisesta puhutaan, niin yksi tämmöinen rooli on tietysti kansainvälisten refereelehtien, ykkös-, kakkos-, kolmostason refereelehtien toimittaminen, toimituskuntien jäsenyys, niissä arvioijina toimiminen, mikä nyt näkisin, että se olisi tämmöinen tutkimustoiminnan laatuindikaattori sinänsä, että osallistutaan itse tämän laadun määrittelyyn. Onko tämmöisen tarkoitus näkyä mitenkään rahoitusmallissa? No niin, annetaan Anita heti vastata. Kiitoksia. Tämä ehkä liittyy laajemminkin siihen, että miten me voitaisiin ottaa paremmin huomioon sitä yhteiskunnallista vuorovaikutusta. Että miten yliopisto ja sen yliopistoyhteisö, tieteentekijät osallistuu maailman menoon ja sen eteenpäin viemiseen. Ja tässä on ollut tavattoman vaikea löytää niitä indikaattoreita, niin kuin tiedätte, siinä on tehty monta hanketta. Meillä suurimpia kokeiluja oli Jyväskylän, siihen osallistui itse asiassa myös Helsingin yliopisto ja siitä saatiin kyllä tavaton määrä niitä indikaattoreita, mutta todettiin, että se pirstoutuu sitten niin kovin pieneksi ja sitten tämä tietopohjan määrittely ja tiedon keruut on yksi semmoinen, mikä pitää aina ottaa meillä huomioon. Eli, ja ehkä tuossa, mitä rehtorikin sanoi viimeksi, niin se miten jaetaan tätä kansallista rahanjakomallia, niin se ei niitä kaikkia ongelmia ratkaise ja poista, vaan että yliopisto sitten sisäisessä rahanjaossaan voi näitä erilaisia tekijöitä ottaa paremmin huomioon. Eli on pohdittu kovasti YVVtä, mutta tarkoituksenmukaisia, järkevästi tiedonkeruun puitteissa olevia indikaattoreita ei ole vielä löydetty. Sitten Kari Raivio. Kari Raivio. Se on erinomaista, että laatu nousee tässä nyt framille, sillä jos ajattelee esimerkiksi, että Kiinan yliopistot valmistaa tällä hetkellä noin 8 miljoonaa maisteria vuodessa, niin eihän me määrillä ikinä pystytä kilpailemaan. Niiden taso muuten nousee kohisten myöskin, että tässä saa olla niin kuin juosta, että pysyy edessä paikallaan. Ja tämä ilmeisesti on menossa ihan oikeaan suuntaan tämä mallin kehitys, mutta siinä on yksi elementti, joka ainakin minua huolestuttaa sen takia, että se on edelleenkin määrällinen ja se koskee näitä tutkintoja. Niin alempia ja ylempiä tutkintoja kuin tohtorin tutkintoja, jotka yhdessä muodostaa tosi ison elementin tässä. Samoin kuin se 55 opintopistettä, sehän ei ole oikeastaan laadullinen kriteeri, vaan määrällinen. Sekin tietysti jollakin lailla heijastaa yliopiston toiminnan laatua. Tämä olisi ihan, ja ministeriöhän on aina ollut sitä mieltä, että laatu näissä asioissa on yliopistojen vastuulla. Ja siitä olen pikkusen huolissani. Nimittäin kun jokaisessa tutkinnossa on hintalappu ja rahat on tiukalla, niin tulee paineita laskea rimaa. Ja tämäkin olisi ok, jos meillä olisi valtakunnallinen systeemi, joka arvioi yliopistotutkintojen ja opetuksen tasoa. Meillähän on tähän olemassa elin, eli arviointineuvosto, mutta arviointineuvosto on kiinnostunut laatujärjestelmistä, ei laadusta sinänsä. Sehän arvioi säännöllisin väliajoin yliopistojen laatujärjestelmiä, onko hyvät ohjeistukset, onko laatupäällikkö olemassa, onko kaikkea tällaista formaalista puolta. Mutta kun Euroopassa ymmärtääkseni ollaan menossa siihen, että korkeakouluopetuksen laatua ei arvioida näiden järjestelmien, vaan oppimistulosten perusteella, niin kysyisin, onko tämä trendi, johon itse asiassa kai mekin olemme
tämän ENKAN, siis eurooppalaisen laadunvarmennusverkoston jäseninä sitoutuneet? Ollaanko siihen menossa? Sillä ilman kunnollista kriittistä laadun varmennusta on se pelko, että näiden tutkintojen taso ei säilykään riittävänä. Ennen kaikkea tämä koskee kyllä minusta tutkijakoulutusta, sillä tutkijoita ei voi kouluttaa sellaisessa ympäristössä, jossa ei tehdä kunnollista tutkimusta ja jossa ei ole riittäviä aineellisia ja henkisiä resursseja tutkijoiden kouluttamiseen. Mutta meillähän saa missä tahansa yliopistossa kuka tahansa kouluttaa tohtoreita. Tämähän on aihe, josta Ruotsissa erityisesti on nyt käyty kiistaa, että lähdetäänkö tekemään tämmöisiä koulutusohjelmien arviointeja. Anita. Kaiken kaikkiaan, siis tämä osaamistavoitteisiin siirtyminen, mitä on puhuttu nyt Bolognan prosessissa vaikka kuinka kauan, ja jossa me havaitaan, että on tavattoman vaikea yliopistoissa tai korkeakouluissa määritellä niitä osaamistavoitteita, eli esimerkiksi yksittäisille kursseille tai opintokokonaisuuksille ja tutkinnoille. Ja se laadun arviointi, se Ruotsin kokeilukin on vähintäänkin kiinnostava, että jos otetaan niitä graduja tai lopputöitä pieni määrä ja sitten niitä luetaan ja arvioidaan siitä koko tutkinnon laatu, niin en ole ihan vakuuttunut, että se on paras mahdollinen tapa. Ja kaiken kaikkiaan opetuksen laatuunhan tässä yritetään sitten, että 2015 mennessä saataisiin kehitettyä tästä opiskelijapalautejärjestelmästä sellainen, että se voitaisiin ottaa huomioon. Sitä on nyt jonkun verran Unifi ja Syllin kanssa yhteistyössä kehitetty. Se ei ole vielä siinä vaiheessa, että se on riittävän yhdenmukainen. Ei ole päätetty, mitkä ne on niitä kysymyksiä, joita voidaan kysyä, missä vaiheessa kysytään. Eli paljon tarvitaan vielä kehittämistyötä. Mutta kyllä tietysti tässä, kun Kari Raivio viittasit siihen KKA:n rooliin, niin se on aika lailla tämmöinen periaatteellinen ero, mikä meillä on tehty. Eli kyllä se edelleen, että yliopistot vastaavat itse toimintansa laadusta, osallistuvat säännönmukaisesti ulkopuolisiin arviointeihin, julkaisevat tulokset, niin kyllä se on tavattoman tärkeä lähtökohta, koska aika pian oltaisiin sitten enemmän siinä ikään kuin ohjelmien akkreditoinnissa ja sen valvomisessa, että täyttääkö ne annetut muodolliset kriteerit, koska ei se akkreditointikaan muuta ole. Se on vaan sitten se, että ylitetään joku tietty raja ja se jäykistää aika paljon sitä koulutustarjontaa. Tutkijakoulutuksessa me tiedetään, että on vanhastaan käytyä keskustelua, että onko kaikki, jota yliopistoksi kutsutaan, niin saavatko ne antaa tutkijan koulutusta, myöntää tohtoritutkinnoita kaikilla edustamillaan koulutusaloilla. Ja tämähän on erittäin iso asia, jossa ministeriön ohje ja suoranainen palaute on joillekin yliopistoille ollut, että se tohtorikoulutettavien volyymi, erityisesti joillakin koulutusaloilla, on niin vähäistä, että pitäisi järjestää kaikki tutkijakoulutus verkostoissa. Ja se on käytännössä aika pitkälle menevä palaute, ja se pitää ymmärtää lukea siellä sitten yliopistojen hallitusten ja niiden puheenjohtajien toimivan johdon, että se on aika lailla ikään kuin kriittinen kommentti siihen, että jos on kovin pieni tiedeyhteisö, niin ei voi luottaa siihen, että se vastuu laadusta säilyy. Eli tärkeä asia, mutta edelleen uskaltaisin puolustaa tätä meidän niin kuin lujaa luottamus siihen, että yliopistot itse vastaavat laadustaan. Jos me lähdetään kaikkea arvioimaan, mittaamaan, niin se on kovasti hankalaa puuhaa. Ehkä mä vielä sanon tuosta perustutkintojen osalta. Monet tietää, että OECD hän käynnisti isolla mekkalalla tämmöisen AHELO-hankkeen, jota kutsuttiin Graduate PISA-hankkeeksi. Eli katsotaan, että mitä osaavat oikeasti sitten muutamalla alalla eri maissa kanditutkinnon, bachelor-tason tutkinnon suorittaneet. Ja jotakinhan se kertoo se, että sitä hanketta ei oikein mitenkään tahdottu saada liikkeelle. Eli kyllä siinä tietysti on semmoista ihan aitoa vaikeuttakin,
määritellä niitä osaamistavoitteita, arvioida niitä yhteismitallisesti, mutta ehkä myös vähän arkuutta sitten siitä, että joitakin eroja tulee esiin. Ja me ollaan tietysti suhtauduttu luottavaisesti. Me ajateltiin, että siitä tulee samanlainen menestystarina kuin on ollut sitten perusopetuksen PISasta, mutta se edellyttää, että siihen tulee muutama muukin mukaan, joita vastaan me itseämme arvioimme. Sitten oli Janne Hukkinen. Joo, mä oon Janne Hukkinen Helsingin yliopistosta. Mä osallistuin muistaakseni paneeli 17, joka oli muita yhteiskuntatieteitä toimintaa. Ja sen lisäksi mä oon yhteiskunnallisen ympäristötutkimuksen seuran puheenjohtaja. Mulla on muutama huomio itse tästä julkaisufoorumin niin kuin työn tulosten soveltamisesta. Musta Risto Heiskala nosti varsin hyvin esiin sen vaaran, että kun meillä on indikaattorit, niin ne itse asiassa se lopputulos on usein sellainen, että se mitä me mitataan, niin sitä me saadaan. Eli se niin kun oikeasti rupeaa ohjaamaan toimintaa. Mä voisin kuvitella, että täällähän on vähän käyty sitä keskustelua siitä, että tähän olisi hyvä systeemi vaikka rekrytoitavien tutkijoiden tai professoreiden arvioinnissa. Ja vaikka sitten siihen reagoitiin aika tiukkaan, että pitää hyvin syvästi harkiten käyttää tämmöistä sovellusta, niin sen verran mäkin olen näissä nimityskokouksissa istunut, että kyllä mä tiedän, että tätä keinoa tullaan varmasti käyttämään, että ruvetaan luokittelemaan ihmisiä, hakijoita sen perusteella, että miten heidän julkaisuprofiilinsa istuu tämän julkaisufoorumin 3 luokan mukaan. Joskus se voi olla ok, joskus se voi olla ihan huono homma. Ja tätä taustaa vasten minusta olisi aika tärkeää, että näille indikaattoreille saataisiin aikaan jonkunlaiset sovellusohjeet. Mä tiedän, että niitä on jo olemassa, mutta niistä ehkä tämän julkaisufoorumin pitäisi olla varsin niin kuin, selvä ja tehdä ne niin selväksi kuin mahdollista. Sitten julkaisuohjeisiin liittyy tietysti se itse indikaattoreiden säätäminen. Risto Heiskala puhuu siitäkin. Mä otan esimerkin siitä säätämisestä, jotka tulee suoraan Heiskalan esityksestä, että onko monografia esimerkiksi n kertaa joku artikkelimäärä, tai kääntäen, että onko monikirjoittajainen artikkeli, olisiko se jaettava ikään kuin kirjoittajien lukumäärällä se pisteytys. Nämä on kaikki sellaisia, joita minusta pitää harkita niin kauan, kun kerran eletään tässä indikaattorimaailmassa. Ja sitten se viimeinen asia on tämä harkinnan osuus. Täällä keskusteltiin siitä, että pitäisi saada mahdollisimman läpinäkyväksi ne kriteerit, joilla jokin lehti johonkin luokkaan on mennyt. Ja tähän reagoitiin, minusta ihan asiallisesti, mä tiedän sen kokemuksesta tästä omasta paneelistani, että olisi äärimmäisen vaikeata saada ihan selviä kriteereitä, koska se tapahtui tämmöisessä deliberaatiossa, yhteisessä harkinnassa, jossa käytiin keskustelua, arvioitiin, pohdittiin, mikä olisi sopiva luokka. Ja tämmöisen harkinnan lopputulos on usein se, että on mahdotonta lopuksi olla täysin läpinäkyvä kaikille siitä, että mihin se perustui se, mihin se luokittelu sitten konvergoituu lopuksi. Ja silloin minusta tämä pitää hyväksyä, että ja luulisin, että tämä olisi aika viisas tapa edetä, että meillä on toisaalta tämmöinen eläväinen indikaattorijärjestelmä, luokittelujärjestelmä, mutta että sen rinnalla jatkuvasti kulkee jonkunlainen tämmöinen harkinnan prosessi. Ja että se luotaisi jotenkin niin kuin enemmän tai vähemmän pysyväksi se harkinnan ja deliberaation prosessi. Kiitos. Kiitos. Otetaan tässä pyydetyt puheenvuorot, kun aika on aika tiukassa. Tässä on Tomi Mäkelä. Tomi Mäkelä Helsingin yliopistosta. Haluaisin tosiaan onnitella rehtorineuvostoa ja opetusministeriä tästä rahanjakomallista. Se on aika iso askel, niin kuin tässä on tullut monesta puheenvuorosta esille, nimenomaan tieteen edistämiseksi. Ajatellaan Suomea hyvin tietoyhteiskuntana tulevaisuudessa, niin nämä on niitä askelta täytyy ottaa.
Tähän julkaisufoorumin keskusteluun, niin myös siinä on mun mielestä erinomainen asia, että on saatu näin niin kuin laaja kannatus tälle asialle, niin että on saatu kaikki tieteenalat mukaan. Minulla olisi 2 ehdotusta tähän julkaisufoorumiasiaan eteenpäin katsoen. Toinen on se, että olisi tärkeää, että se säilyisi, sen laatuarviointimahdollisuus säilyisi sillä tavalla, että jatkossakin olisi niin, että valtaosa kunkin tieteenalan julkaisuista päätyisi siihen, tai vain pieni osa päätyisi siihen parhaaseen luokkaan, parempaan luokkaan ja huonompaan luokkaan. Eli tarkoittaa sitä, että ei päädyttäisi siihen, että yhtäkkiä huomataan, että kaikki suomalaiset julkaisut on luokissa 2 ja 3. Ja tämä edellyttää sitä, että tarvitaan kunnon tietopohja siihen, että tämä pystytään toteuttamaan. Tällä hetkellä sitä tietopohjaa ei ollut näissä tieteenalan ryhmissä, ja näin ollen me ei itse asiassa tiedetä, miten suomalaiset julkaisut itse asiassa menisivät näihin luokkiin. Ja tätä tietopohjaa varten tarvitaan kunnollinen julkaisurekisteri, joka täytyisi tavalla tai toisella saada aikaan. Ja toinen suositus oli se, joka tässä jo esitettiin rehtori Wilhelmssonin muodossa, joka on se, että voisiko harkita vielä, kun tätä julkaisufoorumiluokkaa ei ole käytössä, että nämä luokkien nimet vaihdettaisiin. Kaikki ymmärtää sitä, että kakkosluokan tavaraa ei ole parasta mahdollista. No niin, ja sitten Tuomas Seppä. Niin, mä olen Tuomas Seppä Kustantamon Gaudeamuksesta. Mä ajattelin tuoda tähän mainioon keskusteluun, jossa on ainakin mun perspektiivissä kaikki olennainen kriittinen ja periaatteellinen sanottu toisen näkökulma, joka tulee ehkä tämän julkaisutoiminnan niin kuin toiselta puolelta, tästä toteuttamispuolelta. Mä puhun semmoisen tieteellisen julkaisemisen näkökulmasta, joka tuottaa ja vaalii tieteellistä keskustelua tekemällä hyvin erilaisia, yleensä pienin resurssin tieteellisiä lehtiä, artikkeleita, monografioita, tieteellisen kirjallisuuden käännöksiä. Ja kaikki tämä on mielestäni osa tieteellistä keskustelua. Ja sitten viime vuosina, mikä on tullut, tai viime vuosikymmen tullut yhä enemmän esille, on tämä tieteen popularisointipuoli. Ja sehän on osa kuitenkin tässä näin tärkeä osa tätä toimintaa. Ja tässä nyt mä kadotin muistiinpanoin noin, mun pitää pieni luntaushetki, kun tässä näin tuli. Joo. Pari pointsia mä ajattelin tuoda tästä esille, että mä olen erittäin ilahtunut tässä seminaarissa siitä, että tieteellinen julkaisutoiminta on tullut näin hyvin framille, ja täällä on läsnä niin tiedepolitiikan vaikuttaja ja hyvin laajalta osa akateemista yhteisöä, sillä taisi olla 2-3 vuotta sitten, kun mä tein hakuja internetistä nimikkeellä kirja, siis tieteellinen kirjallisuus, julkaisutoiminta, niin Suomen Akatemian opetusministeriö ja Helsingin yliopiston sivulla, eli aika vähän sieltä löytyi mitään, ja mun oman ymmärryksen mukaan kuitenkin tiedettä ei oikeastaan ole ilman niin kuin, tämmöistä vahvaa kansainvälistä julkaisutoimintaa, niin sen puolesta minusta tämä on ollut erittäin mainiota seurata tätä keskustelua ja sitä, että nämä asiat on tullut tosiaan esille, ja myöskin, että opetus- ja kulttuuriministeriössä on niin kuin, vahvasti nousemassa semmoinen rahoitusmalli, joka pitää tätä tärkeänä. Ja, eli tämä vahvistaa sitä ajatusta, että tieteen niin kuin, tulkinnoista kommunikoiminen ja tuloksista kommunikoiminen, eli julkaisutoiminta on erittäin tärkeää. Ja sitten mä näin niin kuin meidän taas sisäisesti, sit jos ajatellaan tämmöistä suomalaista tieteellistä julkaisutoimintaa, niin täällä on hyvä semmoinen sparraava vaikutus, että silloin kun tämä taiteen ja hyvin periaatteen toteutetaan, kun tämä joka tapauksessa, niin kyllä se nostaa, niin kuin siis, nostaa sitä laatua, millä me itsekin tätä tehdään. Ja lopuksi mä ajattelin ottaa kuitenkin semmoisen ylevän ajatuksen esille, että suomalainen on kansainvälistä tai kotimainen on kansainvälinen kotimaista. Ja
kotimaista, että se kansainvälisesti on myös tässä julkaisutoimissa kaksisuuntaista. Eikä unohtaa sovi sitäkään, että meillä on myöskin niitä veronmaksajat, jotka odottaa näitä tieteen tuloksia, ja se on erittäin hyvä, että niistä myöskin kerrotaan selvällä suomen kielellä. Kiitos. Karla Hämeri vielä. Joo. Karle Hämeri Helsingin yliopistosta. Ihan pieni tekninen asia ehkä jäi kuitenkin vähän vaivaamaan, että toisaalta puhuttiin mun mielestä tämän TSVn tässä julkaisufoorumin hankkeessa koko ajan, että se luokka 1, eli se alinluokka, niin olisi myös tämmöinen referee-luokka, siis vertaisarvioitu luokka. Ainakin siellä tekstissä niin luki juuri äsken tarkistin. Toisaalta sitten kun katsotaan tätä esimerkiksi, mitä Anita Lehikoinen näytti tätä OKM:n kaaviota, niin siellä se luokka 1, ainakin tässä alkuvaiheessa, olisi muut julkaisut, ja siellä ei puhuta tästä vertaisarvioinnista. Että onko tämä tahallaan 2 vähän erilaista luokkaa, vai puuttuuko sieltä vaan se sana? Miten tämä on ymmärrettävissä? Onko Anitalla vastaus tähän? Tai Olli Poropudas? Joo. Joo. Olli Poropudas, opetusministeriö. No toi mitä tuohon rahoitusmallissa oli noissa kalvoissa, niin nehän on niinku ikään kuin yhteenvetoja, mutta jos menet siihen julkaisuun, niin sä löydät sieltä sitten niin kuin tarkemmat määrittelyt, että mitä kuhunkin luokkaan kuuluu. Eli siinä käytetään sitä opetusministeriön julkaisutyyppiluokitusta, ja siellä nyt sitten niin kuin tässä rahoitusmallissa viitataan, että nimenomaan nämä luokat kuuluu siihen ja nämä toiset kuuluu sitten tähän toiseen. Kyllä se sieltä, niin kuin, kun katsot tarkemmin, niin löytyy niin kuin ihan täsmälliset määrittelyt, mitä ne on. No niin, me ollaan nyt tässä melkein käytetty aikaa, mutta annetaan vielä yksi puheenvuoro. Joo. Vai oliko teitä 2? No, sopiiko, että 2 tehdään? Lyhyet, joo. Minusta on ihan selvä asia, tai jos puhutaan julkaisufoorumista, niin se on tietysti tämmöinen arviointijärjestelmä, missä me arvioidaan sitä, mitä me julkaisemme ja missä me julkaisemme. Siinä on, nyt kun paneelit on toimineet ja arvioineet ja luokittaneet, niin siinä on ollut tämmöinen peer review-prosessi, joka sitten on perustunut tietysti näiden panelistien asiantuntemukseen, musta on ihan selvä. Mutta sitten toisaalta, niin oli se minkälainen luokittelu tahansa, niin se on tieteenohjausjärjestelmä. Oli se tämmöinen tai oli se joku muu, niin se ohjaa suomalaista tiedettä tulevaisuudessa. Se on musta ihan selvä asia. Ja yksi elementti, mikä musta on tullut selväksi, niin Anita Lehikoisen kuin muutaman muunkin suusta, että tässä on kansainvälisyys tavoitteena. Ja se varmaan nyt näkyy sitten ihan perusluonteessa, miten tämä homma on mennyt ja mikä on tämä lopputulema. Mutta mä ilmoittaudun jo alussa luonnontieteilijäksi, nyt mä ilmoittaudun yksinkertaiseksi luonnontieteilijäksi, koska mun on pakko kysyä tämä, että viitaten Thomas Wilhelmsonin esitykseen, että minkä takia olisi järjetöntä julkaista hyvää suomalaista tutkimusta talvisodasta englannin kielellä Oxford Pressissä? En sanonut, että se olisi järjetöntä, mutta kaikki se tutkimus tässä tehdään. Kyllä on hirveän tärkeää ja äärimmäisen tärkeää, että myös tämän tyyppisistä aiheista tehdään tutkimusta ja julkaistaan sitä ulkomailla. Mutta se on ihan, niin kuin tavallaan sanotaan, kulttuuri- ja yhteiskuntatieteilijälle selviö, että se mitä julkaiset ulkomailla, sun täytyy kirjoittaa eri tavalla kuin jos sä kirjoitat suomalaiselle talvisodasta. Ja se ei ole järkevää kirjoittaa kaikki sinne Oxford University Pressiin talvisodassa missään tapauksessa, koska se kuitenkin on tärkeää meidän yhteiskunnan kannalta ja nimenomaan tärkeä tieteellinen puheenvuoro meidän yhteiskunnan ja meidän kulttuurin kehityksessä. No niin, ja sitten Pirjo Markkola vielä.
Mulla oli oikeastaan ihan vain lyhyt kommentti, joka liittyy tähän takaa tulleeseen kysymykseen. Eli siis mä haluan tähdentää sitä, että se mitä julkaisufoorumihanke ainakin nyt tässä vaiheessa kutsuu tasoksi 1, niin se on vertaisarvioitua tieteellistä julkaisemista ja sillä tasolla suurin osa on englanninkielisiä ja muunkielisiä. Eli taso 1 ei ole joku referoimaton, eikä taso 1 ole kotimainen, vaan se on vertaisarvioitua suurelta osin kansainvälistä. No niin, arvoisa seminaariyleisö, me olemme nyt käyttäneet tähän varatun ajan. Täällä tuli paljon hyviä kommentteja ja jatkokehittelyn haasteita. Me tarvitsemme tämän järjestelmän päivittämistä, me tarvitsemme erilaista tilastotietoa siitä, miten suomalaiset julkaisut sitten sijoittuvat ja kehittyvät. Me tarvitsemme ajallista seurantaa ja myöskin harkintaa siitä, miten tätä järjestelmää sitten käytetään erilaisiin tarkoituksiin. Mä kiitän kaikkia päivän puhujia, kiitän yleisöä hyvistä puheenvuoroista, kiitän myöskin meidän paneelien jäseniä, jotka ovat tehneet suuren työn, ja kiitän sitten erityisesti Ottoa ja Janne, jotka ovat tehneet valtavan upeata työtä tämän hankkeen koordinoinnissa ja järjestämisessä. Ja työ jatkuu. Kiitos.